Kuuletteko sen? Se on niin uskomaton. MC Rami! Wow! Come on. Jätkä tossa soittaa, laulaa. Vihtu, näillä on hyvä merkki. Alright. Tuusula. MC Rami! Liian hyvä aihe tehdä kappale. Tää on mun lempikohta. Siellä oli muija ja lettulevälä! Anna lompsaa. Joo. Tää näyttää siltä, että tulet saamaan vaginaa. Hyvä syke. Mitkäs bileet? Oh! Huas! Spider-Man, yeah! This it! Ysi viis! Pumppaa! Hei, mitkäs bileet? Oh! Pillu perse! Spider-Man, yeah! Woohoo! This it! Tää on mun lempikohta. Woohoo! This it! Tää on mun lempikohta. Woohoo! Essoja. Esso! Anna tänistä Esso, hei! Käykö teillä pankkikortti? This it! Tää on mun lempikohta. Woohoo! This it! Tää on mun lempikohta. Woohoo! Hei, mitkäs bileet? Oh! Joo, ei mulla kaljaakaan, että minä otin vaan näitä huumeita, koska olen hippi. Jommeja! Ei! Varo! Zombi! Jommeja! Misson akkojen jätti ässit? Misson kuumat glöggiglässit? Misson hikiset teknodässit? Siel mä vietän koko joulun ja sanon no shit!